Moi ja tervetuloa mun kanavalle. Täällä tosiaan ollaan nyt kotiuduttu hyvin ja on ihana olla kotona. Onkohan se tullut jo selkeäksi? Mä kävin äsken ulkoilemassa toista kertaa. Eilen kävin ekan kerran ja voin sanoa, että kun mä kävelin tuonne merenrantaan ja kun sen näki sen meren, niin kyyneleet vaan alkoi valua, koska se oli jotenkin vaan niin ihana. Tuli niin semmoinen onnellinen olo ja taas niin kuin arvostaa luontoa ja sitä mahdollisuutta päästä liikkumaan niin kuin taas ainakin hetken aika enemmän mitä yleensä. Mut joo, mä ajattelin nyt aika rennosti teille kuvailla tässä semmoinen 4 päivän vlogi. Aiheita mitä ajattelin, niin vähän ajattelin kertoa, että kuka mä olen ja muutenkin, että miten tää kotiutuminen on mennyt. Täytyy myöntää, että ei tämä nyt niin hirveästi kuitenkaan siitä normiarjesta ihan kauheasti eroa. Muuta kuin se, että nyt ei päästä kauppaan ja ei voi niin kuin nähdä ketään, eikä ole niin kuin asiakastapaamisia, eikä pääse ohjaa ryhmäliikuntaa. Mutta tässä on nyt suunnitteilla uusia juttuja työn puolesta. Ja jos saan tukia, mille pidän kovasti peukkuja, niin sitten toteutuu varsinkin moni juttu, mitä nyt on tässä miettinyt, mutta niitä ei ole oikein voi toteuttaa, jos ei ole rahaa. Kiva, kun tulit seuraamaan. Toivottavasti viihdyt loppuun asti mukana. Kyllä, se tuo nimenomaan sellaista brändiyhtenäisyyttä kyllä sinne teidän somessaan. Ja kyllä se on sitten alusta asti myöskin, siis niin kuin se näkyy meidän tapahtumissa. Täällä nyt yritän kovasti saada mun ajatussolmuja paperille. Mut niin kuin näkyy, tyhjää täynnä. Mä oon taas semmonen olo, että mä tunnen, että mä oon lähellä jotain oivallusta tai jotain ratkaisua. Mun päässä pyöriviin ajatuksiin ja niin kuin mietteisiin. Mutta mä en saa sitä kiinni. Nyt mä yritän saada sen tuohon paperille. Katsotaan. Josko se siitä lähtisi purkautua, tämä ajatusvyyhti. Ja ruokailuhetkihän on siis tässä samassa, koska ei voi keskittää. Mun päätoimenkuvaan on siis kuullut ryhmäliikuntaohjaukset ja uintivalmennukset, pienryhmäohjaukset. Mut nehän on nyt niinku kaikki tauolla. Et niitä mä en nyt siinku tee. Mä sain tänään hyvän uutisen, mä sain kaupungin myöntävän korona-avustuksen. Yes! Se oli ihan huippujuttu tänään. Ja, joo. Moi. Joo. Moi. Ei, älä sinne päin mene. Siellä on 2 oravaa ja kolmaskin oli Tervetuloa positiiviseen pulahdukseen ja tää on nyt ekstra jakso, jonka piti itse asiassa tulla jo muutama viikko sitten. Hän on oman elämänsä sankari, Mirkka Helander. Tervetuloa! Kiitos paljon, ihan mahtavaa olla täällä hieman. Mä ajattelin, että mä voisin vähän kertoa että siitä, että kuka mä olen.
ja mistä tulen ja mihin olen menossa. Elikkä mä oon tosiaan Heidi ja mä oon 32 vuotta. Me asutaan mun avomiehen kanssa täällä Vaasassa. Mä oon työskennellyt liikunta- ja hyvinvointialalla kohta sen 10 vuotta. Vähän on tullut semmonen, että vois vaihtaa alaa. Tykkään siis mun työstä, varsinkin ryhmäliikunnasta. Mä rakastan sitä ohjata. Mä aloitin mun uran tällä liikunta-alalla personal trainerinä liikuntakeskuksessa. Tein siellä sit myös esimies, lähiesimieshommia. Mutta sit mulle tuli työuupumus vuonna 2016. Ja se on oikeastaan sit laittanut itsellä semmosen kasvuprosessin ja prosessin liikkeelle siitä, että mitä sitä haluaa isona tehdä. Että vaikka mä nyt oon 32, niin se on vaan numero. Että olen vähän sitä kyllä kriiseillyt tässä viime vuoden syksyllä. Ja nytten mulla on unelma. Näyttelijän työstä. Ja se on ollut oikeastaan sieltä ala-asteelta, yläasteelta asti. Mutta mä tein silloin itse yläasteella valinnan siihen, että mä keskityn uintiin, koska uinti oli mulle sitten toinen intohimo. Ja mä halusin pärjätä siinä ja mä halusin panostaa siihen. Ja siksi mä lähdinkin sitten lukiokakkosella Jyväskylään. Opiskelin siellä sitten myös ammattikorkeakoulussa, että mä asuin siellä semmoinen 6 vuotta. Sitten opiskellen ja uiden. Parhaimmillaan sitä uintia tuli silloin se 10 kertaa viikossa, 2 tunnin treenejä plus salit päälle. Silloin tuli treenattua tosi kovaa. Et nyt on vähän tää oma treenaaminen on vähän erilaista, että se on enemmän ryhmäliikuntaohjausta, eli se on mun työ, ja sitten semmoista niin kuin fiiliksen mukaan uusien juttujen kokeilemista. Niin. Mä edelleen tykkään käydä uimassa, ja uintivalmennus on sitten niin kuin tullut se niin kuin oman uinnin tilalle, että tykkään myös uintivalmentaa. Et siitä mun oma yritys on lähtenyt liikkeelle 5 vuotta sitten. Silloin mä lähdin aikuisia valmentaa uintia tekniikkaa. Sitten mä oon vähän triatlonisteja treenauttanut ja mastersuinti on nyt niinku se, että mitä teen edelleen sitten. Mastersuimareita valmennan. Mulla on muutama valmennettava, mutta toki he ovat nyt tauolla, koska hallit on kiinni ja kaikki kisat peruttu. Että näin se vaikuttaa omaan työhön tämä tilanne. Mun harrastuksiin kuuluu itseni kehittäminen, eli mä tykkään kehittää itseäni ja se on yksi mun tärkeimmistä arvoista. Muita tärkeitä tämmöisiä arvoja on läsnäolo, eli oikeastaan se on aika monessa muodossa. Ja mä koen, että se läsnäolo liittyy myös positiivisuuteen. Eli läsnäolo on sellaista, se on tätä, että mä pysähdyn ja katon ja oon kiinnostunut mun ympäristöstä. Ja myös sit sitä, että mä oon läsnä myös ihmisille. Et silloin kun mä oon asiakastilanteessa tai mä oon mun läheisten kanssa, niin sit mä haluan oikeasti olla läsnä. Mä haluan oikeasti kuunnella ja kuulla, että sitä tarkoittaa mulle niin kuin läsnäolo. Ja myös sitä kautta sit myös yksi tärkeimmistä arvoista on ihmissuhteet. Et se menee tosi korkealle, niin kuin rakkaus ja semmoinen läheisyys siellä. Mutta niin, tämä itsensä kehittäminen on mun tämmöinen harrastus. Eli tykkään kehittää itteeni opiskella ja lukea kirjoja ja osallistua kaikkiin kursseihin ja käydä hyviä keskusteluja ihmisten kanssa, koska sekin on semmoista itsensä kehittämistä koko ajan, koska sä opit siinäkin koko ajan lisää. Espanjassa pelataan padelia, nyt me aloitetaan se padelinpelu täällä Vaasassakin. Ja sit muuten tiedä, mitä padel on, niin googleta, se on ihan huippulaji, huippupeli. Tanssimisesta olen innostunut ja aion jollain tavalla sitä tanssiharrastusta aloittaa niin kuin kunnolla. Et nyt se on vasta niin kuin tämmöistä online-tuntien yksikseen täällä kotona tekemistä, mutta kyllä aion tanssitunneille mennä, kun tämä tilanne tästä sen sitten sallii. Ja mitäs muuta mä harrastan? Niin, no mä harrastan sisällöntuotantoa someen. Muun muassa nyt tämä. Videoiden kuvaaminen ja kirjoittaminen. Mä kirjoitan blogia. Olen kirjoittanut jo, niin kuin katsoin, varmaan kohta 10 vuotta. Ja sitten podcastia pidän. Ja Instagramiin, TikTokiin teen videoita. Ja semmoista. Se on ihan kivaa. Se on myös semmoista kehittävää. Ja liittyy myös tavallaan tähän mun työhön ja tähän itseni brändäämiseen. Mutta se on myös harrastus. Sitten myös mä harrastan kotoilua. Tykkään harrastaa kotona olemista siinä mielessä, että mä tykkään
katsoa leffoja, tykkään lukea kirjoja, tykkään käpertyä sohvan nurkkaa mun miehen kainaloon ja katsoa yhdessä jotain ja herkutella. Niin. Tykkään pelailla pleikkaria ja lautapelejä. Mä ajattelin kyllä näitä videoita jatkaa, niin ehkä tässä nyt sit selviää vielä enemmän, että millainen ihminen mä oon teille, kun jatkatte katselemista.